Niin. Mä olin vaan niinku kyllä Play-kaupan niinku etusivulla. Katoin vaan jotain pelejä, että vois ladata, niin siellä oli tää SimCity. Niin mä päätin ladata ja sitten kokeilla sitä. Mitä tää sanoo? Terveysformaatti. Niin olenkaan, mut ne on täällä. Boom! Tu vitsi kieltä nää puhuu. Come on, älkää puhuko tommoista kieltä. Simcoe! Come on, nopeesti. Mä haluun vaan nopeesti, vaan haluun. Mitä tää haluu? Simcoe, what's up? Kuka? Antakaa mun päästä töihin. Mun kylässä asuu jo 50 ihmistä, Simcoe. Kauppa on tosta. Toisella puolella kyllä. Mitä vitsiä? Ei jumala näe. Kuuntele, Simta on varmasti. Bam! Porsche! Kyllä uusia sanoja. Vuorenmaan asunto. Okei. Voinko mä nyt tehdä jotain itsekin? Muuta kaupungin nimeä. Siellä on nimi. Ei mitään Nial-hommia. Voisko vaikka tällä kielellä jotain. Tchinkikurkaling. Ei me ymmärrettäis. Suomeks takas. Voisko mä matkustin tän jätkän, mikä vitsi Daniel. Siis mä. Tää ei oo sit mun kaveri tai mitään, se tulee aina tässä pelissä. Myyn kohteita, jotka voivat... Mitä se myy? Kiitos. Mä ostan tän. Nyt mennään takaisin. Niin mä justin. Ensimmäinen hallintorakennus! Boom! Mitä tää jätkä haluu? Ota! Eikö 100 ihmistä ole jo tarpeeksi? Oh my god. Hei. On level 2 nyt. Vähän skippasin, ku... Ois kestänyt ihan ikuisuus. Toi homma. Rakentamalla... Mitä te haluutte? Oikeesti mun loppuu tää metalliteen. Ai jo, en maksa muuten varmana tähän. Sitten avaa rahteasema. Okei, me saadaan se jätkät ensi jaksossa. Come on! Naula, onko sä valmis? Are you mad?
4 minuuttia. Ei ikinä. Enkä maksa. No, joo, mä ymmärsin. Mä yritän rakentaa koko ajan. Mutta ei meillä enää mahu mihinkään. Paitsi näitten talojen taakse. Ei. Pistetään tää tähän. Niitten naapuri. Ja kiitos katsoit, me nähdään ensi videossa. En tiedä jatkanko mä tätä vai. Niin, me nähdään ensi videossa. Kiitos katsoit. Muista että tykkäys ja tilata. Ennen kuin aina, me nähdään ensi kerralla. Peace on the streets, son!